Moikka ja tervetuloa lauantaipäivän ähräyksiin. Tänään on elokuun viimeinen päivä, onko sitten 31. Uusia lauantaipäivä ja ajattelin tehdä taas tällaista jonkinlaista videoa, mitä tänään tässä puuhastellaan. Tosi hieno päivä, lämmin, aurinko paistaa aika lailla ihan täydeltä terältä. On kyllä hienoja. Lehmät ja hiehot nauttii olostaa. Ja isäntä ährää tuolla purkutyömaalla. Ja mun työmaa on nyt sitten täällä. En ole vielä myöhässä. Elikkä ei ole vielä jänöt käynyt syömässä näitä mun puutarha, tai mitä pensasmustikkaa tää nyt sitten olikaan. Vaan nyt olen ajoissa liikkeellä niitten suojauksen suhteen. Tossa jo noin kaksi onkin saanut viritettyä. Onko tää nyt sitten jotain kanaverkkoa? Kuitenkin vanhoja varastoja kaivelin tossa. Nää on mulla joskus ollut jo käytössä. Näitä verkkoja tarvinnut nyt tehdä, vaan kun tossa vieressä noitten koivujen juurella noita Norjan angervoja joskus parikymmentä vuotta sitten laitoin istuttaen, niin niillä oli sitten, ei ollut ekana vuonna, silloin jänikset söi, mutta sitten viisastuin, niin oli parina seuraavana vuonna sitten verkot ympärillä. Ja nämä on ollut tuolla jemmassa sen parikymmentä vuotta. Mutta muistin, että mulla on tällaiset ja löytyi kiinne vielä. Ja nyt sitten nää tähän näille mustikoille. Ja tosiaan niin siinä on toi verkkoni kieritetty. Onkohan tää nyt mitä tää olisi? Onko jotain 60 senttiä leveydeltään? Ja sitten siihen on vielä yksi pätkä laitettu niin kuin tohon katoksi. Ja nyt kun mä sitten näille mustikoille ajattelin, että miten nää nyt tähän sais silleen, niin mä laitoin ekana tuollaiset kepit pystyyn. Nää oli valmiina. Isäntä oli jo tehnyt ne mulle jo aikaisemmin, mutta ne ei ollut mulla ollut käytössä, niin mä ajattelin, että mä laitan ne tänne. Ne on kyllä nyt ehkä vähän ohkaset, mutta toivon mukaan ne nyt kuitenkin kestäisi siinä nyt tän yhden talven. Sitten silloin, kun me meidän pytinkiä rakennettiin, niin silloin sen hirsitavaran, kun se oli, ja lautatavaraa, mitä tuli, niin oli tollaisia rimoja sitten siellä. Niin ne nyt tuolta sitten kävin, kun oli otettu talteen, niin sitten meinasin tolleen tohon päälle, että se tavallaan sitten kannattelisi tämän, että ei lumi paina sitä, tai jos jänis tulee pomppimaan päälle, niin ne ei ihan sitten me lyttyy, että toi nyt pitäisi kannatella. Ja sitten ne on sidottu tälleen kiinni, että kun mä nyt sitten, mä ankarasti yritin miettiä, että mitä tää nyt sitten oli nimeltään, millä kun raudotuksia tehdään, niin ne raudat sidottaa surralankahan, no nythän mä sen perskele muistin, surralanka tää. Niin näitäkin on jäänyt, niin mä saan näillä, mun ei tarvinnut alkaa etsiä rautalankaa mistään. Näistä, nää on sopivan mittaisia pätkiä, niin
näillä mä saan sitten köytettyä kiinni. Tosiaan noi kaksi on nyt jo laitettu ja toi kolmas nyt vielä pitäisi tuohon vääntää. No, nää pystypuut jo lekoilin tuohon ja toi verkko on sitten siinä, mutta nyt pitäisi vielä sitten noi kattoa tukevat rimat laittaa. Katsotaan, onnistunko mä vielä tässä kolmannes. Noi meni aika hyvin, noi kaksi. Elikkä ekana pitäisi saada tonne noin päin tää, mikä on täällä tälleen pystyasennossa. Elikkä tonne. Päähän pitää jääpä ottaa vielä toi katto verkko pysy tuolta. Sitten tohon ja sitten joku soittaa. Katsotaan, onko tärkeetä. Eli sitten jatketaan, mihin mä jäin. Tähän. Voi piti köyttää tohon kiinni. Nyt se pitää ton kattoverkon ja tuon pitäis pysyä tossa noin. Se pysyy siinä. Toi toinen suunta vielä. Taas sit sellaista näpertelyhommaa, että voi voi. Voi. Tuo kyllä noin tongitkin, mutta
katsotaan saaks mä päätettyä siihen. Niin se sitten. Nyt tuli kohtuullisen tukeva ton. Nyt mun pitää vielä vähän tosta vetää kiinni, ettei se jänis keksi tuolta rakosesta. Kauheesti tarvitse olla kiikuset pitää. Otetaan täältä kiikuolet sitten. Moi, mä olinkin jo laittu. Mä luulen, että tää alkais ole tässä. Ihan ok. Tosta vois kyllä laittaa päähän. Tietysti kauhean isoa reikää tarvitse. Ne ei oo pääsi. Eiköhän se siitä. Kamppeet kasaa täyttyä. Mennään katsomaan jotain toista hommaa seuraavaksi. Esittelen teille mun upeat tomaattipuskat ja samaten ne suippopaprikat. Aloitetaan vaikka niistä paprikoista. Kun niiden kanssa on nyt tällainen tilanne. Elikkä nehän on täällä nyt sitten. Ja tässä ensimmäisessä ei ole mitään. Mutta sitten siinä toisessa tuolla on ja siinä on toinenkin sitten. No ihan tällaiset hienon näköiset. Sitten tässä on tää kolmas. Siinä ei ole mitään. Siinä oli yksi yritti tulla, mutta se kuivi pois. Itse asiassa se on tuolla purkin pohjalla. No sitten tässä seuraavassa, niin tässä onkin varsinainen jötkö. Ja siihenkin sitten vissiin yrittänyt tulla toista. Sitten tää seuraava, niin tässä on kans pari. Ne on vähän tollasia pienempiä. Ja sit kun on tää viimeinen, niin sielläkin on tollanen pieni. Siinä on kukkaakivi. No näitten kanssa nyt on sitten sellainen tilanne, että mä oon nää mun siskot tosiaan saanut nää taimet. Ja mun on pitänyt varmaan 10 kertaa jo kysyä aina, kun se on soittanut mulle, että pitäisikö näitten tulla punaisiksi vai jääks nää vihreiksi. Mutta enpä kuule vielä oo muistanut kertaakaan kysyä. Että aina mulla on mielessä, että jotain mun piti kysyä, mutta en mä sitä kuitenkaan sit koskaan muista, että miten se asia on. Mutta jos tämän videoväityksellä tämä kysymys menisi nyt perille sitten, että pitääkö näistä tulla punaisia vai jääks ne tällaiseksi vihreiksi. Mutta toi yksi on tosi komea kyllä. Ja tuollakin on noi on ihan reilu. No, siinä oli noi suippopaprikat ja tomaatithan on sitten täällä.
Ja voin kertoa, että nämä on tonne varmaan jo jossain 2,5 metrissä, niin olisi, jollei se tuolta olisi alkanut kääntymään. Tai jos se mahtuisi menemään vielä ylöspäin. Nämä on ihan valtavat. Tässä on niinku 5 tomaatintainta mulla ollut. Elikkä tässä ekassa säkissä niin 3 keltaista tomaattia ja sitten tuossa toisessakin 2 luumutomaattia. Ja luumutomaatista on 2 luumaa jo kypsynyt, sen toisenhan näittekin, kun mä sen söin. Toisen tässä yhtenä päivänä Timolle täältä sitten poimin. Nyt täällä sitten jossain oli taas jo joku, mikä on punaisena, mutta ei vielä. Niin, tuollahan se onkin. Tuolla. Mutta tää on ihan niinku osa näistä raakileista, nää on aivan valtavan isoja. Ja näitä on kerta kaikkiaan ihan hirveesti täällä. Tossa on noi esimerkiksi, noi on ihan niinku tolleen kääntynyt alaspäin, kun se ei jaksa pitää itseään tuolla pystyssä. Kukkiakin on vielä. Mä oon tosiaan näitä joutunut täällä sitomaan ihan urakalla, että nää nyt jotenkin pysyis tässä pystyssä. Tuollakin on noita raakileita. No, sit mennään näiden keltaisten tomaattien tykö. Tuolla jo melkein taitaa, vai olisiko se jo kypsä? Toi on varmaan jo kypsä. Aha. No, toi ei haittaa mitään. Mä en tiedä, voi viime vuonnakin niitä tomaatteja, mitkä tuli toi tollanen. Ei se niiden makua haitannut yhtään. Täällä on jossain, tuollakin on jo. Se on ihan. Siinä ei ole mitään vikaa. Niin tässäkin niin aivan hirveesti näitä raakileita. Tossa esimerkiksi. Nyt kun tässä toi saakele valo on silleen, että en kyllä yhtään näe, että mihin tää kamera näyttää. No nyt. Elikkä tossa. Noin valtava terttu. Ja tuolla on. Mutta nää tekee ihan hirveesti. Ainakin näitä raakileita on täällä. Kuinka moni niistä vaan nyt kerkee sitten tässä ulkona ollessa tota kypsymään. Kun siinä tarvitsee nyt pitää sitten se varaa, että ennen kuin tulee ensimmäiset pakkaset, niin ne pitäisi sitä ennen kerätä pois ne raakileet. Ne kyllä sitten kypsyy sisälläkin. Se ei ole mikään ongelma, mutta niitä ei passaa päästää kyllä paleltumaan. Sitten se on menetetty. Ja kastella saa 2 kertaa päivässä. Ne on ihan lotkas. Nyt vielä kun on ollut näin lämmintä, niin ihan hirveästi tarvitsee vettä. Kerrotaan nyt sitten näiden sipuleittenkin kuulumiset. Elikkä täällä on nämä mun sipuliviljelykset. Ei nää nyt kovin kaksisesti kyllä tainnut onnistua. Että on täällä jokunen tollanen vähän isompi tulos, mutta osa jää vissiin aika pieneksikin. Porkkanat on melkein jo kaikki syönyt, mutta ei ne kovin häppöisesti onnistunut. Tollasia aika pieniä. Eikä nyt
eikä mitään ihan mahdottoman hyviä makuisiakaan. Tiiä, pitäisi ensi kerralla varmaan tehdä silleen, ettei laita sitä lehmän paskaa ollenkaan. Tiiä, vaikuttaako se sitten pelkkää multaa vaan. No sitten otetaan puheenaiheeksi seuraavaksi niin sellainen juttu, mitä yksi katsoja multa kysyi. Elikkä kuka on katsonut mun riistakameran videoita, niin tietää, että siellä mettässä on se nuolukivi aitatolpan nokassa. Ja jos olette katsonut jonkun mun aikaisemman videon, minkä nimeä nyt en muista, niin siinähän me käytiin se sinne viemässä se kivi, elikkä oli rautakanget sun muut tykötarpeet mukana, että saatiin se tolppa sinne pystyyn ja se kivi siitä tolpan päähän. Niin tästä asiasta tuli kysymys, että onko se nuolukivi, suolakivi laitettu kestopuutolpan päähän. No, ei todellakaan ole. Vaan ihan se aitatolppa, mikä siellä on, niin on itse tehty. Ja mä voin esitellä nyt tässä sitten, minkälainen aitatolppavarasto meillä täällä on. Elikkä meillähän aikaisemmin niin oli metsälaidun, mikä ei tietenkään voinut mitään paimenaitaa aatella, vaan ihan oli rautalangasta vedetty aitaa ja puutolpat ja sitten oli myös tuolla laitumilla puutolpat käytössä ennen kuin sitten rasittiin investoida noihin lasikuitutolppiin. Täällä on nyt sitten vielä jäljellä ihan tällaisia itse tehtyjä tolppia kuusesta. Kuusi puusta tehtyjä ja tällainen siellä nyt sitten on. Ja jos mä nyt täältä sen löydän. Se on itse asiassa tossa on se pätkä siitä. Mennään tänne auringon puoleen. Elikkä tämä on pätkästy siitä aitatolpasta, mikä siellä mettässä on sillä kivellä. Meillä kyllä on kestotolppia. Kestopuutolppia, eli niitä on tässä. Otetaan sieltä tuolta, itse asiassa joku onkin jo ihan lujahtanut. Totta, lähtee tuolta pinosta, niin otetaanpas se tähän. Eli siinä nyt on vertailua siitä, että itse tehty kuusesta tolppa ja ostettu kestopuutolppa. Et onhan niillä nyt jo niin silmin nähdenkin olevaa eroa, että ei voi sekoittaa. Ja tosiaan itselleni ei ainakaan tulisi mieleekään laittaa sille nuolukivelle tuota kestopuutolppaa, kun tietää, että ne eläimet kuitenkin sitten nuolee sitä tolppaakin, kun se suola siihen valuu. Mutta tehdään nyt tämäkin asia sitten ihan tälleen videolla selväksi, kun sitä kertaa oli kysytty. Ja kun täällä on näitä itse tehtyjä tolppia, otetaan nyt vaikka tuosta tuohon. Toi vielä tänne. Laitetaan se tuohon viereen ton kestopuutolpan. Mä nyt tiedä sitten, että kyllähän sit nyt tietysti voi ehkä erehtyä
ihan kaupan tekeleeksikin luulemaan. Oha se. Niin paljon hienosti tehty. Ja jos jotakuta kiinnostaa, että miten tästä maahan tulevasta päästä on saatu näin hyvän näköinen, niin voin kertoa, että ei ole kirveellä. Ei ole kirveellä tehty, vaan sitä varten niin meille on ihan tällainen sirkkeli rakennettu, mikä on nyt täällä tämän kauhean rojukasan alla. Taas vähän sieltä. Tuolta paljastuu terä. Eli on tehty tällainen sirkkelipöytä ja terää sähkömoottori sitten pyörittää. Se on tosiaan nyt tässä muutaman vuoden, no varmaan 15 vuotta jo ollut, että sitä ei ole käytetty. Mutta Timo on tämän tehnyt ihan sitä varten, että oli helppo sitten tehdä terät noihin aitatolppiin. Ja niitä tolppia nyt täällä sitten on vielä. Tommonen kasa sitten pahan päivän varalle. Heinäseipäitäkin siinä on sitten vielä jonkun verran. Ei nyt kauhean montaa, mutta muutama. Osasta heinäseipäistä on sitten tehty esimerkiksi niin kuin tossa. Toi on ollut niin aitatolppana, mutta se on jo mädäntynyt, että siitä ei kyllä enää ole siihen virkaan. Mut joo, tosiaan mulla oli silloin se yksi video, missä se vietiin se kivi ja tollasessa ihan tavallisessa kuusitolpassa se nyt siellä sitten on. Ei voi millään lailla sekoittaa tuollaiseen kestotolppaan. Nyt ei passaa tehdä liian pitkää videoa, että mä kerkeen sitten myös editoimaan tämän, mutta täällä auto odottaisi pesua. Se on taas varsin pöllyssä. Ja kuka sitä koeajovideo odottelee, niin en ole vielä kerennyt tekemään. Ei ole vielä käyty koeajo. Se on joskus myöhemmin sitten. En kyllä vielä tiedä, kerkeisikö ensi viikolla. Saa nähdä. Tässä tuntuu olevan kaikenlaista. Kaikenlaista. Nyt on poikinnut tosi paljon noita lehmiä, niin tuolla navetalla menee sitten sitä aikaa ja mun pitäisi nyt tehdä sitten sit navetan kuulumisia, videokin ja tässä vielä sitten mainin tuosta pytingin purusta. Mä oon kuvaillut videoa aina silloin tällöin, kun siinä on jotain tapahtunut. Ja siitä nyt ei ihan hätää vielä ole tulossa. Mä nyt sitten varmaan lätkäsen ne kaikki yhteen ja samaa videoa sitten, kun toi on saatu purettua. Että näytetään nyt, että minkälaisessa vaiheessa tällä hetkellä siinä sitten on tämmöstä. Kyllähän sitä työtä siinä vielä on. On täällä mun yleisöäkin. Kuvataan nyt vähän lehmiäkin tälle videolle, kun ne nyt tässä on. Siinä on Mifa ja Likööri.
Ja sit kaikki muut siellä. Ja hiehot on tuolla kauempana. Tosiaan aina vaan toi peräkärry niillä tuolla. No nyt ei oo tarttenut sen takia, että olisi ollut liian kuumaa, mutta vähän pääsevät sadetta suojaa, että jos jostain sellaista vaakatasosta tulevaa, niin pääsee vähän suojaa. Ja niillä on tuolla toi ruokintakärry ihan tyhjänä, tarttis taas paali nostaa niille siihen. Vai mitä, Mifa? Tällaista. Niitä ruokinnassa lehmätkin. Joo, kuten mä jo äsken sanoin, niin ei passaa nyt tehdä liian pitkää tästä videosta, että kerkeen tän nyt vielä tänään illalla sitten editoimaan. Mutta tulipahan nyt vähän kuulumisia täältä meiltä, että mitä tässä nyt touhutaan. Ja tosiaan mulla oli se pian viikon breikki näistä videoista. Silloin sattui kaikkea sellaista hommaa, että välttämättä nyt mitään videon aihetta ollut. Esimerkiksi vattupuskissa möyrin, että sain niitä vattuja. Ja sitten on keittelin kaikenlaisia hilloja. Mä sain punaisia viinimarjoja kiinni. Vattut ja punaiset viinimarjat yhdessä, niin tulee tosi hyvää hilloa. Ja tietysti vattu ja mustikka sopii erinomaisesti hilloon. Ja mustikat jouduin kyllä ostamaan, että niitä ei täältä meiltä päin nyt tänä vuonna kyllä löytynyt. Et mulla oli sellaista ja sitten navetalla oli paljon töitä. Sattu niitä poikimisia ja sellaista. Ja olisi tietysti vähän hyvä välillä vähän pitää breikkiä tästäkin touhusta, niin on sitten taas virtaa jatkaa. Tällaista. Palaillaan. Ei muuta kuin moi moi.